kuitenkin nesteitä. Nämä ihanat tuulen puuskathan vaan virkistävät meitä, mutta muistakaa pitää hatuistanne kiinni, ettei ne lähde lentoon. Hei, sitten meillähän se tässä seuraavaksi esiintyy hieman mainioin yhtye, joka ei hirveästi esittelijä kaipaa, eikö vain?
tarvitaan, jotta saa mällin ja paskan lentää. Tietääkö kukaan? Siihen tarvitaan siihen. Wings of Dogs. Hautureille, että kuopatkaa nopeammin, joo. Se huutaa. Johan tehdään sen lisää, mä otan ve... Se huutaa niitä lepakkoja. Joka on lentäviä esineitä. Marko on isas pysyä. Mitä sun tuska mieltä, ha? Mitäs varmaan ottaisi koko laulu? Otetaan. Joo, edestä ja takaa. Edestä!
taas välillä vetää. Haluan ratata mulkiroita kimpassa. Thank you.
kirjoitukseksi. Ilmeisesti. Hei, joo. Te olette ihmismiehiä ja naisia, luultavasti melkein kaikki. Kyllä se mahtuu sekaan jokunen humanoidi. Niin kummallinen otus. Okei, siellä käsi nousee pystyyn. Arsissa en ole vielä sinun nähnyt, mutta se onkin meikäläisen domeeni. Ja niin edelleen. Mutta jopa muukalaisilla on tarve tietysti ottaa sisään energiaa ja päästä pois. Niin kaikki paska. Nyt ei puhuta siitä, kuitenkaan siitä shaisen lentämisestä eikä mitään tuollaista noin. Vaan lähinnä siitä niin kuin tukikohdasta, missä se asustelee hetkiä, sitten tulee ulos ja lähtee putkistoon agentiksi maailmalle. Eli toisin sanoen perseet. Kenen perse kestää 100 raipaniskua? Seuraavaksi vähän vintakin tavaraa, mutta ei ole sitä vielä. Tämä on Suomi.
otan riski. Käytössä huulia. Minkä? Ai niin sun masina. Jos tulee softa, niin se tulee vähän edellisen pysyn perässä. Sulla tuli vähän muusikko jargonia. Susta. Sillä ei mitään tekemistä Davey. Nyt mä oon kannattu. Joo, sieltä rupesi tulemaan ääntä, eikä hemmo olisi painanut mitään velloa. Ja on se painanut kyllä kaikenlaista. Mikä on vittu kääntää nämä minipinon käännettä? Okei, okay, okei. Okay. Hyvät ihmismiehet ja naiset. Näin modernina aikoina on tietysti hävettävä olla heteroseksuaali. Mutta näin ihmismiehenä haluan kuitenkin ilkeästä naisihmisestä tämän tekee. Ne on soineet jo vuosia. Ne on soineet. Joo.
Mut hei, tota... Tiedätte, että maailmassa on monia asioita vittua tällä hetkellä. Tässä biisissä lähetämme terveisiä muutamallekin hahmolle tuolla maailmalle. Se on kalju pullistelija, valehtelija, paskiainen, viattelija, tapattaja, herra Vlado. Mitä nyt onkaan? Sekin mukaan se ratsastaa karhulla tai moottoripeen. Paskan Mari lymyilee bunkkerissa. Sitten on se oranssi peili siellä Amerikan puolella. Valehtelija, raiskaaja, rikollinen. Ne aikoo valita siitä presidentti. Ne on kyllä viisistä kansaa. Tässäkin jengissä kyllä täällä on varmaus paremmin. No niin, siis kuka tahansa meistä voitais olla paremmin. Tai välittömmin. Sitten Netanyahu, Erdogan, se pieni pullukka siellä Pohjois-Korean puolella. Ainut järkevä asia, mitä Trumpin suusta on tullut, kun tuosta krokin näliksi. Siinä on sitten jotain huumoria. Vittu mitä kiinni. No persiit, soittaa. Saisi mennä sinne sanotaan veteen heittää helttaa ne omat ylivarastonsa. Katsotaan miten kauan hohtava jätkä tässä elää vai joko tämä tanssi. Anyways, joo, soittaa biisi. We'll be right back.
kaksi kaveria, jotka tuossa keskusteli suureen ääneen tuossa biisin lopussa. Tunnistettiin. Toinen niistä kyllä otettiin vieraille jo albumille aikoinaan. Se oli se Adolf-niminen Veikko. Nyt se heitti nimenomaan juttua tuossa Vladimirin kanssa. Molemmat on oikein symppiksiä jätkiä, vaikka onkin eri ajoista ja... Mutta hyvin samoista asioista. Eli toisin sanoen, haistikoon vitun molemmat. Oli haudassa. Ja sehän tietysti olisi hieno mahdollisuus tosiaan, kun ne on huhuneet, että siellä Putinilla joku tappaa tauti syötä tai muuta. I wish. Todella toivon. Toivottavasti.
Mutta tämä mä voisin kyllä mainita taas. Ja Veetta 15. Tästä tulee välillä vähän boksahduksia tänne luureihin. Numero, missä jo taisi olla yksi levahtanut. En tiedä, onko tämä vielä sama, koska se piti poistaa. Tai sitten on tullut pieksetty ja toinenkin on paskaksi. Eli toisin sanoen, ne on kyllä ihan hyviä mikrofoneja, soundit ja tolleen, mutta ne on tehty pelkille ihmisille. Se ei oikein tuppa kestämään meikäläisen paikan. Joko teillä on tylsää, ha? Ei! Ihan oikeesti, joko teillä on tylsää, ha? Ei! Sano jee. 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 Sanokaa jee. Jee! Sanokaa vähän kovempaa jee. Jee! Jos se laskee niin kuin YKK, niin sitten saako kaikki mukaan, jopa siellä? YKK! Jee! Tuntuu tulevan. Ja perkele, meikä kuulee vasemmalla korvalla nyt jopa. Sehän on hyvä. Muistaakseni lääkäri sanoi, että se ei palaa. No se voi palaa. Tää poksahtuu. Joo. Tai sit jotain tapahtuu kuuloaistimuksia mun päässä. Niin, tietysti vittu, mä unohdin sen foliohatun himaan. Perintä. On se ihan viatu. Joo, katsotaas kuin tässä käy. Hei! Meiltä rupee menemään minuutit loppuun, eli vedetään teille taas biisin. Ja jos meillä on kaikki kondiksissa, niin seuraavaksi tulee nöyrä, herkkä, palainen nimeltään Rider of the Last Day.
Joo, on uusia saapia todella, kun nää pettät lipsuvat täältä hiksuja. Go crazy, niin kuin Osi sanoisi. Eiköhän me kerätä vielä vetää noin molemmat. 10 minuuttia. Joo, totta Mooses kerätään. Eli seuraavaksi tulee taas vähän kauempaa historiasta. Pari biisiä lähteelle. Lähteelle, tähteelle. Eli toisin sanoen, kohta tämä show kaatuu hautaansa. Mutta, do you wanna live forever?
aika iso festivaali kävi. Täällä tulee heavy metallia tuutin täydeltä joka suunnasta useamman päivän. Joten ei meidän kannata vetää tätä liian pitkäksi. Mutta muistakaa nauttia sitä alkoholia ja syödä pilleriä yhtä aikaa, että pääsette samaan kuin mekin. Varsinkin tuo toisen poika tuolla. Eli tämä on viimeinen, se on ryömisti. Suu pienissä, mutta sit mä huomasin, että suomu on sun takana. Se on
sähköryhmille. Täällä on myös tuossa takana tuo Jaakko, että me voidaan ottaa tällainen modernia kuvataidetta. Jos te vaan mylvitte ja heilutatte niitä käsiä ja näytätte mahdollisimman hurjistuneita. Kiitos ja viihtykää! Hei, Vampi, tuu jonoon!